Foljin roska-astia Flatpack Plus on enemmän kuin pelkkä roska-astia. Vähän tilaa vievä suoraselkäinen Flatpack Plus voidaan sijoittaa suoraan seinää vasten tai keittiön kaappiin. Foljin avautuu kevyellä painalluksella ja fiksun saranan ansiosta avattu kansi ei kosketa seinää. Kansi sulkeutuu hitaasti ja hiljaisesti. Suuren aukon ansiosta jätteet on helppo laittaa roska-astiaan likaamatta paikkoja. Kun kansi avataan kädellä, se jää auki, mikä helpottaa roska-astian tyhjentämistä. Sisempi jäteastia voidaan nostaa korotettuun asemaan, jossa roskapussin vaihtaminen on helpompaa. Perfect Fit Brabantia-pussit ovat värikoodattuja. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi ja varmista, että käytössäsi on aina oikean kokoinen pussi. Käytä tässä Flatpack Plus roska-astiassa L-kokoisia Brabantian Perfect Fit -pusseja, joissa on kätevä sidontanauha. Pussit voidaan helposti kiinnittää niin, etteivät ne ole näkyvissä, ja kahvoista voidaan edelleen tarttua. Näistä kahvoista myös muovinen sisäastia on helppo nostaa pois puhdistamista varten. Voit kuljettaa Foljin roska-astiaa pehmeästä kantohihnasta, joka ei vie yhtään ylimääräistä tilaa. Muovipohja estää lattiaa naarmuuntumasta. Flatpack Plus roska-astian tilavuus on jopa 40 litraa. Suljettuna sen leveys on 43 cm, syvyys 35 cm ja korkeus 66,5 cm. Avattuna sen korkeus on 92 cm. Flatpack Plus roska-astia on saatavilla usean värisenä ja kokoisena. Se on suunniteltu jokapäiväiseen käyttöön ja sillä on Brabantian 10 vuoden takuu ja huolto.